This is the moment of truth. Now I'm ready to go for the 24-hour Nordic skiing world record breaking attempt. Everything is set to go. We have supervisors, witnesses or judges, two at a time at all times. We have the medical people, we have service people. Everything is ready. We have Kuortane Sports Institute behind it, prepare the track and everything. So everything should go according to the book and the rules and regulations by the Guinness World Record. So let's go and see how it goes. Okay, one of the witnesses, the judges, supervisors, Jussi Auvinen, is now measuring the track. We have four different options for me to ski on. We have 500 meter, almost 500 meter track, and then we have a shortcut, which is a little bit shorter than that. And as I'm using different techniques, if I use classical or double pulling technique, I use the track on the side, which is then a little bit longer. So we have to measure four different options: the track, the skating, which is in the middle, and then on both ways, the one that goes down and the one that stays up. So basically four different options. They all measure, they all put in an Excel sheet and other lap counters that will count every and each and single lap that I do. I put it on an Excel sheet and they will give me the exact kilometers that I go. And I also have a Garmin GPS which is measuring it as a backup. Getting the official time straight from the radio, national radio, leaving exactly at noon on Tuesday, 16th of November, 2010. Pienoita. Joo. Pipo. Hoitatko täällä? Kyllä lasit. Ei tarvi laseja. Keeps up the speed, then there's nothing to worry. He is in much better shape, I mean speed, than in the previous attempt in Ullasalli. So let's see how cold it gets during the night, but so far looking really good. Kierros sitten tuli 207 vähän reippaasti täyteen ja saman verran oli ME-tuloksen jäljellä. Että puolimatka krouvia, aika on vielä yli puolet jäljellä. Sen pitäisi olla sen puoli tuntia, nyt vähän hiljaisempaa vauhtia. Minkälaisia kierroksia on tullut 102. Nyt? 102. Mitä? Tää on sitten joo. Hyvä Teemu. Ota ruokaa suuhun ekana. Ruokaa suuhun. Ensimmäinen 236, 200. Ylekin tuossa ollut tasan 20. 236, se on aika hyvin. Mennäänkö lähteä nyt? Joo. No niin. Hyvältä näytti, jos tuo pasta vaan pysyy sisällä nyt. Aika ahmimalla söi. Jaa.
voi olla pientä vaikeutta. Näyttäisi tosi hyvältä, että ei mitään vauhdin pudotuksia tapahtunut kuitenkaan, että se on tasasta hyvää menoa, että tosi hyvältä näyttää. Kolmalla kiltti. Okei. Kuka on kotossa suhtiin? Onko se lisää pakkattu? Joo. Kyllä on rankka. Hyvässä aikataulussa. Onko se mun kello missä? Kuutta tsemppiä sitten. Toivottavasti mä oon pystyssä. Joo, kato kun. Ei enää hikoa sillä tavalla juolta pojalle. Onko jonkin laillut lataus? Hei. On, et on lataus. Kiinni jo. Kiinni jo. Menu! Edellisellä kierroksella tuossa Ylämäessä rikki ja nyt mennään sellaista vauhtia, että 430,8 kilometriä, jos jatkaa tätä vauhtia maaliin asti. Loistava suoritus. Mieletöntä. Hienoa. Rauvat vielä käsissä. Hienoa aivan. Kumentää. Aivan loppu. Mulla loppu välillä niin kuollut, että mä en tiedä millä mä jatkan. Mä en tiedä miten mä olen kaksi kiinnostunut. Niin kuollut välillä. Nosta polvia pikkasen. Ei tule kylmä. Aloittaa nosta ylös. Autetaan. No niin, sitten porukalla ylös. Kiitos kaikille. Kiitos. Hyvä. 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 Hyvä.